Tervetuloa ohjelmaan, jonka nimi on Videosäkki. Kyllä, täällä hypistellään videosäkkejä, unboxataan kaikkia VHS ja annetaan videovinkkejä kaiken näköistä. Tänään meillä on aiheena Martial Arts ja toiminta-elokuvat. Steven Seagal ja muuta on odotettavissa, sekä tietysti Tappakaa Carter. Tämä on siinä mielessä erilainen jakso kuin aikaisemmat, mitä tässä sarjassa on ollut, että mä tein tämän jakson, nauhoitin livenä yleisön edessä, ja mä chattasin samalla, puhuin katsojille tällä, mutta siis tää on koostejakso tästä live-lähetyksestä. Eli tässä mä oon pyrkinyt leikkaan kaikki tää interaktion live-yleisön kanssa pois, ja pitäydytään tässä niinku koosteessa niinku vain ja ainoastaan tässä elokuva-asiassa. Elikkä tää on semmonen jakso, ja jos tästä tulee hyvä, niin mä teen niinku aina sitten näistä liveistä tämmönen koostejakson sitten, että yes. Kiitoksia, let's check it out now. Mulla on oikeastaan, mä oon kattelu nyt Godzilla-filmejä, ja mä puhun teille Godzilla-boksista sitten jonain päivänä, kun sen aika tulee, mutta nyt mä haluan puhua teille Headhunterista. Headhunter, tää oli hauska filmi. Tää on Union julkaisu DVD:llä, halpis julkaisu, halvinta paskaa mitä rahalla saa. Mutta tää oli varsin viihdyttävä ja tosi niinku semmonen sleazy tämmönen roska-elokuva. Että jos teille on niinku tämmöset filmit, tässä on tämmönen afrikkalainen demoni, mikä on saapunut Miamiin hoiteleen afrikkalaisia siirtolaisia. Se pöllii niiltä päät. Ja sitten tämmönen dumbass kyttäkaksikko niin kun lähtee hoiteleen tätä hommaa. Ja siis niin kun, tässä oli yllätysmurhia. Ja lopussa se ottaa moottorisahan. Siihen ei mitään loitsuja tarvita, eikä mitään science-juttua ei tarvita. Vaan ota moottorisaha ja pilkossaakeli vastustaja kappaleisiin. Niin sillä kyllä kuka tahansa demoni kyllä talttuu siinä. Headhunter. Katso Headhunter. Tämän mä katsoin. Kunnon Hollywood-hömppää. Mä olin tosiaan, niin kuin mä viime videossa puhuin, mä olin viime kerta, kun mä oon nähnyt tämän elokuvan. Niin kuin se on, mä oon nähnyt tämän elokuvateatterissa. Mä en muista, että mä olisin sitä ennen kattonut, mutta siis tää, on, niin kuin, tää filmi hylkää heti niin kuin kaiken näköisen niin kuin, tiedätkö, logiikan ja järjellisyyden. Ja siis niin kuin, pistetään heti niin kuin, tiedätkö, niin kuin, kovat piippuun, että vittu, tässä ei ole päätä eikä häntää, ja siis niinku tuntuu siltä, että niinku, siis tää elokuvan tiede on niinku, se on niinku taikuutta. Se ei ole niinku perustu mihinkään faktoihin kyllä tää ytimessä elokuvan teema. Aika ihan viihdyttävää roskaa kyllä, jos tämmönen Hollywood ison budjetin katastrofihömppä millään tasolla kiinnostaa, niin tää voi olla sinun filmisi. Mun mielestä tää on paljon parempi kuin esimerkiksi Armageddon tai Deep Impact, varsinkin Deep Impact. Vittu, se on Deep Shit Impact kyllä tää. Mutta tää kore on kyllä paskuuden ytimessä. Ei mikään, joo, unobtainiumia, niin kun siis se on tämmönen aine unobtainium, millä pystyy louhiin maan kuoren sisään, ja jotenkin tää bullshit kohta, että kun se paine kasvaa, niin sitten se koko niin kun laite vaan kovenee, ja siis mitä vittaa, mistä tää puhuu, me täysin mahdotonta, ja niin kun ydinpommeilla, neljällä ydinpommilla ne pystyy mukaan niin kun räjäyttää maan keskipisteen niin kuin takaisin käyntiin. Niin okei, ne oli 100 megatonnin pommeja, by the way. Ei kun 200 megatonnin pommeja. Ja by the way, niin isoja ydinaseita ei muuten ikinä tehty. Mutta niillä tuntui heti olevan semmosia torpedoja jossain valmiina. Ja siis on ne isoja räjähdyksiä maanpinnalla, mutta niin kuin mä veikkaan, että maankuoressa niin kuin siis, se on ihan yhtä hyvin sä voisit niin kuin liikuttaa vaikka niin kuin, tiedätkö, mä lautan eduskuntataloa niin kuin viidellä papatilla, niin se on ihan yhtä niin kuin toimiva idea kyllä. Joo, semmonen oli. Tosiaan, niin kuin sanoin, olen katsonut nyt Godzilla-filmejä, että mulla ei ole nyt mä puhun niistä myöhemmin, että mennään suoraan tohon unboxaamiseen, nimittäin nytten alkaa turpa käräjä, koska täällä tulee action-filmiä. Aloitaanpas karateilla. Oi, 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 te Iron Man. Mikä vitun Iron Man? Ei, ainakaan Marvelin Iron Man, voin sen teille kertoa. Eli tässähän on kyseessä kung-fu-elokuva. Aito kiinalainen kung-fu-elokuva. Ja tässä on itse asiassa kyseessä vähän harvinaisempi julkaisu. Tää on tämmönen ASCR-videofilm. Gotthemsgatan Göteborg. Kuunnelkaa.
Täällä on neljällä eli kierrellä on takakansitekstit. Vuonna 1944 Chang-chik, isä murhataan. Tämä oli vastarintaliikkeen johtaja. Kaksi vihollisen yhdysmiestä. Mitä toi tarkoittaa? Kaksi vihollisen yhdysmieltä, se jatkuu se lause, tämä oli vaan huonosti taitettu tässä. Chiang Tang, Fan Shi Chang auttoivat japanilaista turvapoliisia. Fung Mun juhlulla löytääkseen Changin isän. Nyt Changista on tullut täysikasvoinen ja täydellinen kung fuun taitaja. Nyt on aika kypsä kostoa. En ole kattonut, mutta ne on aika harvinaisia julkaisuja kyllä nämä, että en ole aikaisemmin nähnyt myynnissä. Ei nyt siis sinänsä niin kuin, tiiäksä, ei nyt mitään siis niin kuin mitään älyttömän haluttuja, mutta kuitenkin että niin kuin, varmasti niin kuin, jos on tykkää kungfuusta, niin varmasti kyllä niin kuin noi on semmoisia hotsittavia settejä kyllä. Sitten samaa settiä Land of the Brave. Itse asiassa mulla on tää toisenakin versiona. Mutta katsotaan ensin tämä. Land of the Brave. Siinä nähkää, katsokaa ja ihastelkaa. Nimittäin tää on samaa settiä. ASR Videofilm Gotthamsgatan. Gotthamin kadulta Göteborgista. Sieltä on tullut tämmöinen videovilmi ASR. Ajankohta on toinen maailmansota. Japanilaiset uhkaavat vallata maan. Henkilön avulla, joka pitää yhteyttä poliisiin. Ei ole vihollisiin siis. Tää oli tämmönen freudilainen lipsahdus vihollisiin poliisiin. Opposition johtaja Ma Ping-san. Mä en tiedä. Mua naurattaa nämä kiinalaiset nimet. Joutuu pakenemaan maasta, mutta hänen avustajansa Tienku käy taisteluun japanilaisten ja heidän petollisen apursa kanssa. Joo. Semmonen actionifilmi tässä, tosiaan katsomatta mulla japanilaista, tai siis niin kuin hongkongilaista kungfuuta siinä. Ja katsotaas vielä kolmas. Itse asiassa näitä on vielä neljäskin näitä ASR-kasetteja. ACR-kasetteja malauta. No ja ihan sekaisin tästä yllättävästä lähtölaukoksesta tähän videoon. Lung Wan Fei. Takaisin Hongkongin 10 vuoden jälkeen Japanista. Joo. Ja lentokentällä hän joutuu todistajaksi, kun eräs nainen ja hänen lapsensa kidnappataan. Kidnappajat kuuluvat liigaan, jota kutsutaan mustiksi panttereiksi. Lung, jota kutsutaan myös häijyksi, pelastaa naisen ja lapsen lähtee mustien panttereiden takaa ajoon. Fighting Dragon. No niin. Sitten on kova filmi. Tätä mä en oo kattonut, enkä mä aio tätä VHS:ää katsellakaan, koska tämä on leikattu, mutta tässä oli semmonen kasetti, kun mä esittelin sen siinä varaston tyhjennys unboxassa, heti pari jätkää sieltä kyseli, että saako valkoista tiikeriä. Näitä oli onneksi kaksi, joten toinen lähti jo, ja tää jää hyllyyn. Mutta niin kuin sanon, en aio ehkä katsella tästä VHS:ta ainakaan, koska tämä on leikattu pari minuuttia, ja se on aika paljon. Tässä on kyseessä tämmönen Gary Daniels ja Gary Hiroki Tagawa filmi White Tiger on alkuperäistä nimeltään. Kukas tän on ohjannut? Joku Richard Martin. Tää on täysin tuntematon tyyppi meikäläiselle tämä. Joo, en tiedä tästä mitään, mutta sen mä tiedän, että Gary Daniels on sikakova jätkä. Kyllä te muistatte, mä viimeksi puhuin sitä Rageista ja siinä on uskomaton juoni. Ja jos tää on puoliskaan niin kovaa tavaraa, niin tää on kyllä todella kovaa tavaraa. Onko siellä kukaan katsonut kotikatsomassa valkoista tiikeriä? Löytyyköhän sitä DVD:n? En tiedä. Pirulauta. Jos tiedätte, niin ilmoittakaa. Ilmoittakaa ihmeessä. Sitten on Kumite! Vittu Kumite! Bloodsport 3, Kumite! Kuka on asunut jossain perunasäkissä tai tynnyrissä eikä tiedä mikä on Bloodsport? No, mutta harvemmin ihmiset tietää, että Bloodsportilla on kaksi jatko-osaa, jossa ei näyttele Van Damme, vaan siinä näyttelee tämmönen supertähti kuin Daniel Bernhard. Ja Pat Morita ja James Hong näyttelee tässä filmissä myös. Mä oon nähnyt tämän silloin, kun tää on tullut uutena. Tää saattaa olla, tääkin on varmaan taas leikattu. Mä en nyt muista.
En muista ulkoa, korjakkaa joku sieltä katsomosta, jos tulee mieleen. Mutta tota no, niin tämän on katsonut silloin, kun se on tullut. Ja muistaakseni, tässä on hauska se kehystarina, kun semmoinen pikkujätkä alkaa kyseleen tältä, että no joo, se alkaa kertoa niin kuin iltasaduksi tätä tarinaa, että kun se oli jossain tällä. Ja sitten me niin kuin mietittiin, mä en muista kenen kanssa me katsottiin, niin kuin mietittiin, että okei, siis kertooko se tuolle pikkujätkälle nämä kaikki yksityiset, että joo, mä potkasin tota päähän, lein sen verta suusta ihan saatanasti. Ja sitten se hyppäsi siihen päälle ja luut rutisi oikein kunnolla. Ja sitten se, että niin kuin, joo, yksi jiksi siellä kasinolla, niin se sitten tuli vähän kiehnään siihen ja totta kai me mentiin paneen. Niin se kertoo siis koko ajan tätä tarinaa niin kuin pikkupojalle, niin kuin se sanoo. No joo, anyway, en mä nyt sanoisi, että nää mitenkään tavoittelun arvoisia filmejä, kyllä tää Bloodsport 2 ja 3, no mä en osaa varma, onko mä nähnyt 2, mutta tän 3 on melko varmasti nähnyt joskus. Ja todennäköisesti leikattu kasetti, että en mä tiedä, että niin kun, miksi tässä, mutta on siinä nyt ainakin tossu nousee, jumalata, kattokaa siitä, niin, vetäkää siitä perässä, niin. Mutta sitten alkaa todella kova Seagal suora. Oi oi, kaappaus raiteilla ja oi oi, kaappaus merellä. Otetaan nää Under Siege tähän. No, näähän on nyt peruskauraa. Nää on videovuokraamon peruskauraa ja mä otin nää nyt, koska mä haluan hyllyyn VHS-nä, typerä runkkari kun olen. Haluan VHS-nä nää Steven Seagalin Warner Bros. Aikakauden filmit. Ja tähän lasketaan myös Market for Death. Eli siis sanotaan, että viimeinen filmi on tässä toi. Viimeinen filmi, mikä mulla on VHS:nä, on Exit Wounds. Siihen päättyy mun Seagal VHS-hamstraus. Ja tässä nää nyt kaikki on. Tappava salaisuus. Tää on Seagalin toi siis Warner Home Video, tai Warner Bros. Aikakauden toisiksi viimeinen filmi. Ja tästä ei yleensä mainita kauheasti mitään, ja varmaankin sen takia, koska tää on ihan paska. Tää on ihan tylsä paska. Ja, mutta niin kun, hei, se on Seagal, ja siis siinä on tappeluita, mutta kyllä tää on niin kun, siis kaikkien noitten jälkeen, niin tää on todella niin kun, siis tämmönen niin kun askel, erittäin iso askel taaksepäin, kyllä. Muistaakseni Kaappaus raiteilla oli ensimmäinen Seagal-elokuva, minkä näin elokuvateatterissa, ja se on tullut vuonna 1995. Joo, mä muistan, me siis oltiin jo täytetty oikein 16 ja mentiin oikein kaupunkiin Hervannasta elokuvateatteriin ja päästiin kyllä katsomaan. Ja me ajateltiin, että mikähän vittu siinä on, että Steven Seagal-filmi, niin se on K-16. Kaikki siihen asti oli ollut leikattu K-16. Mutta sitten niinku pelkättiin, että voi vittu, se on varmaan leikattu elokuvateatteri, mutta ei ollut. Siis jostain syystä tää on about yhtä raaka filmi kuin Seagalin aikaisemmatkin filmit, mutta jostain syystä sensuuri päästi sen leikkaamattoman läpi ja oltiin sieltä, jee, se oli hieno filmi silloin. Sitten Steven Seagalilta, tää on ehkä niinku semmonen Seagal-filmi, tää on mun mielestä unohdettu klassikko. Tämänkin mä oon nähnyt elokuvissa, ja vuosi oli 96, eli tää tuli vuotta myöhemmin kuin Under Siege 2. Mä muistan, että mä oon ollut vähän pettynyt siitä, koska tää oli taas K-18. Mutta sitten vasta vuosia myöhemmin, kun mä oon kattonut tän uudestaan, niin mä oon alkanut tykkään tästä tosi paljon. Tää on tosi niinku semmonen back to basics-filmi, eli Steven Seagal on kyttä, se menee uuteen poliisipiiriin, se saa uuden partnerin, ja sitten ne alkaa hoitaa hommaa kotiin, siellä se sarjamurhaaja, mikä liikkuu. Tosi ohut juoni, mutta tosi hyvät action-kohtaukset, ja niitä on paljon, ja brutaalit action-kohtaukset. Tää on erittäin hyvä Steven Seagal-elokuva kyllä, ja mun mielestä tää ansaittisi enemmänkin huomioon kyllä. Jaa, tää oli leikattu versio. Tässä on, onks tää nyt 50 sekuntia leikattu? Käydään vielä läpi leikkaukset. Tää taitaa olla leikattu, mä en oo ihan varma. Taitaa olla leikattu. Tää on leikattu melkein minuutin tosiaan. Tää on leikattu pari minuuttia. Tästä puuttuu kokonaan se kohtaus, kun Steven Seagal menee siihen jokin metalliverstaaseen ja alkaa tappeleen yhteen äijien kanssa. Ja yhdessä pistää sirkkeli ja yhtä se tuikkaa puukolla kainaloa ja nää. Ne on kaikki leikattu. Tää on sitten jo K18 julkaisu, eli huomaatte tässä, niin se on julkaistu valtion elokuvatarkastamon siis tällä niin kuin ilmoituksella, eli siis siihen aikaan ei enää sitten leikattu ennakkotarkastettu elokuvia. Niin se on päässyt sitten leikkaamattoman tämä.
Eikö, mitä vittua mä äsken näytin kauppaus... Ei, kauppausraita, tämä ei ole leikattu, mutta siis tämä on leikattu, kauppaus merellä. Se on paljon leikattu, kyllä. Joo. Siinä oli Steven Seagalit. Puhuinkin paskaa. Mulla oli vielä yksi vaarallisella alueella Steven Seagal-elokuva siis. Tämähän on kans hyvä. Tää on ainoa elokuva Steven Seagalita, minkä se on itse ohjannut. Enkä mä oikein tiedä miksi, koska siis Steven Seagal on oikeesti ihan hyvä ohjaamaan toimintaelokuvaa. Tämähän on tämmönen oikein ekologinen filmi, niin kun siinä Steven Seagal on semmonen äijä, mikä räjäyttelee sammuksiin öljynporauslauttoja. Sitten täällä on Jennings, ilkeä mulkku, öljyyhtiön johtaja, jota näyttelee Michael Caine. Se haluaa avata sen öljynporauslautan, vaikka se tietää, että se räjähtää, mutta se haluaa pitää ne inuittien nämä öljynporausoikeudet. Ja sitten hän alkaa lätty lätisen, kun Steven Seagal suojelee luontoa ja luun rusautus kerrallaan. Hieno filmi, hyvä Seagal. Hyvä Seagal pistää oikein kunnolla tämmösen blue collar. Ihan täysin syyttömiä työntekijöitä. Se niinku oikeesti tappaa niitä. Jumalauta, miltä susta tuntuisi, jos saisit töissä ja joku hippi tulee sinne ja alkaa hakkaa, vetelee sun kavereita turpaa ja ammuskelee. Ja sit kun sä yrität mennä siihen väliin, niin sit se lyö sua puukolla naamaa ja sit se niinku lyö vie sun naaman päin seinään niin, että puukko tulee niinku takaraivosta läpi. Ja siis nää on ihan tavallisia työntekijöitä, että hyvä Steven Seagal, näin se luonto pelastetaan kyllä niinku nimenomaan niinku uhri kerralla. Hieno filmi, mä oon aina tykännyt tästä. Ja tää on sikana leikattu tää VHS. Tässä on itse asiassa hauskimmat leikkaukset, mitä mä tiedän. Siis, nää on tosi tökeröitä välillä nää tän kasetin leikkaukset. Kyllä ne pitää kyllä nähdä. Löytyy jenkkiläinen Blu-ray. Mä en oo varma... Ei, tästä ei oo Blu-rayta ollenkaan tullut. Paitsi espanjalainen Blu-ray, mutta sitä mulla ei oo. Mutta suomalainen DVD mulla löytyy se. Joo, siis oikeastaan siis näistä on julkaistu, Steven Seagalista on julkaistu Nyt just tammikuussa näköjään oli julkaistu tää Glimmerman Blu-ray ja sitten vaarallisella alueella, ainakin Espanjassa. Mutta mä en oo varma, koska ne tulis niinku sellainen englanninkielisekaan. Ei mua huvita ostaa semmosia missä niinku hombre logo se brevres, tämmöstä niinku espanjankielisiä kansia. Ei mua huvita semmosia ostaa, mutta ilman muuta tämä ja Glimmerman päivittyy DVD tai Blu-ray päivittyy. DVD päivittyy Blu-rayhin, jos semmonen jossain vaiheessa tänne tai englanninkieliseen territoriaan tulee saatavalle. Uk! Steven Seagalista voidaankin suverenisti siirtyä Jean-Claude Van Dammeen, toiseen puupekkely martial arts mieheen 90-luvulta, tai näiden kahden miesten kulta-aika oli siinä niin kuin 90-luvulla. Kyllä, The Quest, kuten myös vaarallisella alueella, tää on myös Van Dammen ainoa ohjaustyö. Vai onko? On varmasti. Tää on kertoo tämmöstä, tää on vähän niinku tämmönen seikkailuelokuva enemmänkin. Tää on PG-13, mikä on aina vähän Mutta sitten tässä on myös toi Roger Moore näyttelee tätä pahisäijää ja Jean-Claude Van Damme näyttelee sitä kickbokseria, joka yllätys yllätys osallistuu tämmöiseen turnamenttiin, missä on palkintona valtava kultainen lohikäärme patsas. How original! Aktion tähti Jean-Claude Van Damme, äkkikuolema Street Fighter Time Cup rikkoo taas kerran kaikki rajat roolissaan Chris Dubon, joka lähetetään epätoivasti maapallon halki, päätyy mukaan maailmankaikkeuden armottomimpaan taisteluun. Viisas mies olisi luovuttanut jo kättelyssä, mutta ei Dubon! Hän on kyllästynyt pakenemaan, hän aikoo antaa vihollisille opetuksen, joita he eivät hevillä unohda. Valmistaudu henkeään salpaavaan toimintaan. Tällaisia kaksintaistelukohtauksia näkee harvoin edes elokuvissa. Mukana myös hivenään toisenlaista taistelusta tuttu Roger Moore. Ehdotan must kaikille toimintaelokuvan ystäviä. No, joo, tää on visuaalisesti ihan hieno. Siis lavasteet on hienoja ja kaikin pois puolin näin, mutta niinku en mä nyt tästä kyllä mitään niin kuin Martial Arts-oskareita kyllä jakelisi tälle leffalle. Mun mielestä se on, ja siis se on aina huono tosiaan, niin kuin mä sanoin, aina jos on PG-13, niin ei se ole kauhean uskottava kamppailulajifilmi. Tässä oli mielenkiintoisia matseja jonkun verran, ja siis tää suomalainen VHS on vielä varmaan niin kuin aika rankastakin, varmaan minuutin leikattu. Mä en tajua millä järjellä, että eihän tässä mitään verta ja gore ole, mutta siitä on lyhennetty varmaan jotain rajuimpia tappeluhetkiä sitten jo.
Täytyisi kyllä katsoa uudestaan. Onkohan tästä jotain hyvää Blu-ray- tai DVD-julkaisua? Semmoinen ehkä pitäisi hommata sitten Van Damme Questista kyllä. Mitä mieltä te olette Questista? Luonnollisesti jatketaan Van Damme-linjalla. Mähän tästä elvistelin viime lauantain jaksosta. Ui ui, kattokaas mitä mä jätkät sain. Ja kaikki henkilöt siellä katsoin. Katsokaas mitä mä henkilöt sain. Ja kun mä lesoilin sitten, että mulla on Van Damme Täydellisen sotilaan paluu DVD. Mä luulin, että mä sain halvalla hyvän herkkupaller, mutta eihän se olekaan mikään harvinainen. Mutta ei se mitään. Täydellisen sotilaan paluu on täydellisen paska leffa kyllä. Mun täytyy katsoa. Mä en ole vielä kerennyt katsoa sitä, mutta tässä nyt on leikkaamaton VHS:kin siitä sitten tämän Blu-ray DVD:n kaveriksi sitten. Että niinku joo, täytyy tämä jossain vaiheessa katsoa kyllä. Että niinku, en tiedä kyllä niinku. Siis mä oon nähnyt tän, mä en muista, oliks tää elokuvissa edes Suomessa. Mä en muista, mutta siis mä oon nähnyt varmaan viimeksi tän silloin, kun tää oli uusi. Tai, ja siis mun muistikuvat on sillä, että tää oli uskomattoman paskafilmi. Jatketaan cyborg-toiminnalla. Elikkä 90-luvulla jostain syystä, kenties Terminatorin innoittamana, ja miksei myös Universal Soldierin innoittamana. Tää oli yksi tämmönen alagenre, mitä 90-luvun näissä niin videovuokraamon action-hyllöissä usein näki. Eli tää on tämmönen niin kyporki-alagenre, eli kyporki-action. Mä luulen, että se ehkä johti siihen. Mulla on tässä muuten, mulla on Cyborg 2 robottisota. Ui jotta, mikä titteli kyllä, aivan mahtava. I fucking love that shit. Mä luulen, että se ehkä varmaan johtui siitä, paitsi että ne oli suosittuja videovuokraajia killien keskuudessa, enimmäkseen varmaan teini-ikäisten poikien, mutta niin kuin varmaan sekin, että näitä on periaatteessa helppo tehdä, siis siinä mielessä, että aktion, siis se on helppo perustella, että tää näyttelijä on vähän tökkö, koska hän on kone. Tiedätkö, että yleensä tämmönen martial arts ei, näyttelijä ei välttämättä niin kuin näyttelijän lahjoillaan juhli, mutta se on tosiaan, niin kuin, kun se esittää konetta, niin se voidaan pistää sen piikkiin, että joo, katsotaan, se on robotti, niin se on itse asiassa vitu hyvä näyttelijä. Ja toisekseen, niin kuin, ne on helppoja tehdä siinäkin mielessä, että sun ei tarvi välttämättä hommata mitään robottipukua tai mitään semmoista, vaan niin kuin se riittää, että niin kuin lopussa siinä on vähän niin kuin, tiedätkö, niin kuin näkyy vaikka vähän metallia naamasta, niin kaikki killit uskoo sitä, oi vittu, se on kyllä oikeasti robotti. Niin kuin. Sen takia nämä varmaan on ollut tosi suosittuja 90-luvulla. Tämä on Oliver Gruner, se on näytellyt myöskin, se on näytellyt Nemesiksessä. Se oli siinä näytteli kovisäijää, ja tosiaan siinäkin se oli tämmönen cyborgi. Ja mä en ole Nemesistä, en ole hetkeen kattonut, enkä mä en ole ihan varma, onko mä nähnyt automatiikkiakaan koskaan, mutta tässä te huomaatte, tässä on tämmönen robottipää on tässä kyllä. Pistetään se siihen näytille automatiikki. Cyborg 2, robottisota. Tää on ihme kyllä, tää on Cyborg, ensimmäinen Cyborg oli Van Dammen elokuva. Ja se oli Albert Pyunin ohjaama. Mä oon tosi hämmästynyt, että Albert Pyun, tuo action-elokuvan monitoimi MacGyver-mies, miksi hän ei ole ohjannut Cyborg 2 robottisotaa? En mä tiedä. Mutta tän on ohjannut joku tämmönen äijä kuin Michael Schrader. Ja tässä näyttelee Jack Palance. Outo näyttelijävalinta, mutta en valita. Jack Palance on hieno mies. Onks joku nähnyt siellä katsomassa tätä filmiä? Mä en oo nimittäin nähnyt. Mitä vittua? Tässä näyttelee Angelina Jolie! Mitä vittua? Mä en edes tunnistanut. Nyt mä vasta katsoin tän nimen tässä. Mä en tosiaan tunnistanut Angelinaa tästä kuvasta. Mitä vittua? Angelina Jolie näyttelee tässä. Oho, oh shit. Jaa. Tää taitaa olla Angelina ensimmäisiä leffoja. No niin, nyt alkoi kiinnostaa kyllä. Kun robotista tulee tarpeeksi inhimillinen, se asettaa luojansa vastuuseen. Vuonna 2074 edetään yhtiösotien aikaa. Kobayashi Electronics Japan ja Pinwheel Robotics USA taistelevat valmistaminsa cyborgien avulla. Cyborgit ovat kormaneet ihmiset kaikissa palveluammateissa sotilasta ilotyttöön. Noho, ne ovat vain kestävämpiä, nopeampia ja vahvempia kuin ihminen. Nyt vaarallisen kaikista tappokoneista koodinimi Cash on karannut sisällään tarpeeksi räjähteitä tuhakseen kokonaisen kaupungin. Cyborg 2, robottisota on hurja tulevaisuuden visio, Blade Runnerin perinen, pääosassa Jack Palance. Noni, tässä oli hieno takakansiteksti ja tää on hieno kansi, hienot näyttelijät ja varmasti leffa on täyttä paskaa. Siirrytäänpä toisenlaiseen actioniin. Meillä on
Henry Saari. Oi, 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 oi. Henry Saari. Perkelee jätkä. Ui, ui, ui. Mä en tiedä, viittiks mä edes kääntää tätä takakantta, mutta mulla on toimintaelokuva, suomalainen toimintaelokuva, Henry Saari ja naisen kaataja Henry Saari ja Henry the Great Hollywoodissa. Tässä on toimintaa, ja tää oli kaikki sumennettua toimintaa, if you know what I mean. Tästä puuttuu lähikuvat kikkeleistä ja kaikista strategista kohdista, kyllä. Mun täytyy tosiaan kauan etsiä tätä naisen kaata ja tota alkuperäistä nimeä, mutta onneksi Daniel tiesi sanoa, että sehän on toi Henry and the Three Wicked Witches tai joku semmonen. Mutta tässä nyt ei varmaan kauheasti noitia ole, vaan tässä on tää Maria ja tässä oli jotain eurotähtiä. En mä usko, että nää oikeesti on lähelläkään Hollywoodia tässä elokuvassa, mutta tässä oli tämmöset K-16. Ja mä oon vähän yllättynyt, että tämmöset nuhjut pornofilmit on Finkino peräti julkaissut Suomessa K-16. Että niinku semmonen ihmeellinen pari tässä. Sit on kova, oi oi oi, Terminal Force. Nyt jos siellä on arsi katsomassa, niin arsilla ainakin alkaa poskia punottaa kyllä. Terminal Force VHS. Taannoin mä esittelin videossa Terminal Force DVDtä, minkä mä sain itse asiassa arsilta kyllä. Ja se on oikein hyvä leffa. Tässä näyttelee Brigitte Nielsen, aivan mahtava action-tähti. Ja tässä on uskomattomat toimintakohtaukset. Brigitte Nielsen saapuu toisesta ulottuvuudesta, vai oliko se tulevaisuudesta, vai avaruuden toisella puolella, anyway, maapalloon, ja pahan voimat seuraavat sieltä, ja siitä seuraa ihan sikana kaikkea mielipuolisia action-kohtauksia. Tämä on uskomattoman tiukka toimintafilmi. Suosittelen kaikille hyvän toimintafilmin ystävälle, varsinkin jos tykkää science fiction actionista, niin tässä sitä on kyllä niin kuin ehdottomasti paljon, kyllä enemmän kuin laki sallii. Moniko on nähnyt Terminal Force? Kertokaa heti. Ja mikä teidän mielestä on paras Brigitte Nielsen elokuva? Se mua kiinnostaa ainakin, kyllä. Tää on hieno setti, kyllä. Erittäin hieno. Erittäin upea filmi. Ja tää on, siis ei oo muuten ikinä tullut vastaan niin kuin aikaisemmin tää VHS, paitsi nyt näissä. Ja siis se DVDkin on todella vaikea löytää, että niin kuin jos haluatte näitä etsiä, niin good luck with that. Koska niin kun, nää on todellakin on kiven alla kyllä kummakin kyllä. Varmaan löytyy, en tiedä, tää on just semmonen filmi, mikä saattaisi olla Amazon Primeissa. En kyllä en mene vannomaan tämmöstä, mutta niin kun, tää on just sen tyylinen filmi. 90-luvun tämmönen B-luokan actioni, siellä niitä on paljon. Hieno palvelu, Amazon Prime kannattaa ottaa. Mutta niin kun, varsinkin se DVD, mä en muista, mä voisin tästä tietysti näyttää sen, mutta niin kun se ei ole nyt käden ulottuvilla tässä. Niin on kyllä harvinaisia kyllä. Että jos löytyy jostain, niin ota ihmeessä talteen kyllä. Perkele lauta sentään. Perkele lauta. Mikä on perkele lauta? Lisää kola. The man they push too far up the fucking ass. Exterminator, oi, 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 Exterminator, niin. Mä oon sen niin monta kertaa näyttänyt sen K20-versio, niin mä en nyt sitä hae tähän, mutta siinä se on, K18. Nämä oli ensimmäisiä näitä Future-filmin K18-filmejä, mitä tuli silloin, kun videolaki muuttui. Ja tää tuli DVD-nä ja tuli myös VHS-nä. Vai oliko ihan ensimmäisiä? No ainakin ensimmäisten joukossa kyllä mä muistan, että tää oli kova titteli vihdoinkin saada sitten hyllyyn. Ja tää on widescreen-versio ja tää Original Director's Cut, mikä tässä lukee, se tarkoittaa sitä, että se on vaan leikkaamaton unrated-versio. Se ei mitenkään poikkea tästä niin kuin leikkaamattomasta versiosta, vaikka niin kuin toi Director's Cut voisi antaa ehkä ymmärtää. Niin tästä tuli hieno video, teki toi tuossa kaveri teki, ja mä jaoinkin sen tuo videosäkkiryhmässä, mihin muuten by the way kannattaa liittyä. Jos haluaa uusimmat video-uutiset Facebookissa, niin sinne linkitin sen sensuurivideo, ja siellä käytiin yksityiskohtaisesti läpi The Exterminatorin sensuurihistoria. Se mies tietää paljon paremmin kuin mä tämän, toi Seppo tietää sen, niin paljon paremmin kuin mä, niin kannattaa katsoa se video. The Exterminator tosiaan. Tää on helvetin yleinen kasetti. Varmaan moni on nähnyt tää joka kirppiksellä vähintään yhden kerran kyllä. Että tätä on kyllä niinku viljelty tosi paljon. Mutta tätä mulla ei aikaisemmin ollut, joten nyt se menee hyllyyn kyllä. Mä oon aina tykännyt tosi paljon tästä kannesta. Tää on videoväkivalta kansi. Liekin heitin. Oi oi oi. Liekin heitin ja muskelimies operoi sitä. Joo. The Exterminator.
erikoinen filmi Gary Busey, Gary Pussy ja Steven Bauer. Steven Bauer tunnetaan Scarfaceista ja Gary Pussy tunnetaan aikamoisesta sekoilusta ja paljon monesta hauskasta filmiroolisuorituksesta. Kujan juoksu, en ole ikinä nähnyt. Onkohan joku nähnyt siellä katsomassa? Kertokaa mulle kommenteissa tai viestinä. Ex-Navy SEAL-sotilas Plato Smith, Gary Smith, on ja hänen tyttärensä kamppailevat konkurssikypsän kalastuliikkeen kanssa. Kun Platelle tarjotaan iso tukki rahaa hengenvaarallisesta operaatiosta Kuuban rannikolla, ei hänelle tule mitenkään sanoa ei. Operaatio päättyy kuitenkin katastrofiin ja Plato joutuu pakenemaan luotisateen saattelemaan murhasta syytettynä. Edessä on pakomatka Miamin poliisin, FBI:n ja asekauppiaan palkkamurhaajan näpeistä. Kun asekauppiaan kätyrit kidnappavat, Platon tyttären alkaa pelimuuttua kovemmaksi. Taistelu elämästä ja kuolemasta on alkanut. Aika meh takakansi teksti. Ja mä sain ymmärsin tästä, että niin kun tässä ei puhuttu Gary Buseosta mitään, eikä Steven Bauerista. Nämä miehet on varmaan tosi pienessä roolissa siinä, että niin kuin mä vähän pahoin pelkään, että näin tässä on kyllä niin kuin käynyt sitten tässä elokuvassa. En tiedä tästä mitään sen enempää kuin mitä tästä luin. Scanboxin julkaisu, en ole sitäkään aikaisemmin nähnyt. Varmaan harvinainen, mutta tuskin on haluttu kyllä. Mutta Gary Busey on, se on kyllä aina laadun tae, ihan varmasti. Sit on kova. Doberman, ai saakeli, Jan Kounenin ensimmäinen ja onko se periaatteessa viimeinen filmi. Tää, mä muistan kun tää tuli. Tämähän tuli Suomessa K18 elokuvateatterin leikkaamattomana. Tää oli kova juttu, kun se tuli. Nimittäin Norjassa ja Ruotsissa se oli kokonaan kielletty, mutta Suomessa päästiin maistamaan tätä kiellettyä hedelmää. Ja me mentiin kattoon tää silloin ensi iltaa ja odotukset olivat korkealla ja ei nyt ihan ehkä lunastanut odotuksia. Ei tää nyt niin rankka filmi ollut. Mutta nyt kun kattoo, niin kyllähän tää on tää aika semmonen niinku nihilistinen filmi. Tää on tosi, tää ei paljon ihmishengistä tämä elokuva välitä, eikä pidäkään välittää kyllä. Tää on raju pätkä kyllä, Doberman, niin varmaan moni on siellä nähnyt. Ja tämähän on leikattu, mutta tää oli vaan vähän leikattu. Tässä oli tätä ei ollut kuin joku 6 sekuntia leikattu, ja se on siitä ilmeisesti leikattu, kun Jacky Karyön naama hierotaan asfalttiin. Se on vaan leikattu tästä, koska niin kun, tätä filmiä on vaikea leikata, siis leikkaamatta koko filmiä, koska niin kun, siis sen nihilistisen asenteen, sitä ei pysty oikein niin kun, leikkaamalla leikkaa. Tai ainakaan enää tähän aikaan. Tämä on tullut 98, ja varmaan niin kun, 99 on tuotu videolle, että niin siihen aikaan nyt ei enää puututtu tämmöiseen niin kun, sikailuaspektiin ja tämmöiseen niin kun, ajatustasolla karmiat asiat, niin niihin ei puututtu enää silloin, joten niin kuin, tää on kyllä niin kuin, huippufilmi. Ja löytyy, tästä on julkaistu, Future-filmi on julkaissut DVD, ja oliko se Scanboxin se toinen DVD, mikä on, kummakin on DVD:llä leikattu. Joo, kyllä tästä on vanhempi Scanboxin DVD varmasti. Mutta joo, siinä oli vikana se, että se oli tosi paskalla kuvalla ja ei-anamorfisena täyskuvana oli toi Doberman, niin se DVD, että niin kun sitä ei välttämättä ehkä kannata sitä hakea. Kannattaa mieluummin hakea se Future-filmin Blue DVD, kyllä. Katoava poika, Vanishing Son. Oi, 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 oi. No niin. Ja tää on Vanishing Son osa 3. Mulla on siis Vanishing Son 1, 2 ja 4. Ja nyt on sitten 3:nkin täydentämään tätä. Ja tää täydentää meidän Martial Arts-osastoa. Oi vittu, siis mistä on Vanishing Sonissa kyse? Tää on joku ilmeisesti TV-sarja tai joku TV-elokuvien sarja tai jotain semmoista. En mä tiedä. Mutta en oo siis kattonut yhtäkään näistä. Mutta sen mä tiedän, että tää Universal Action Pack-julkaisu, nää on tosi harvinaisia kyllä. Että harvoin näitä kyllä liikkuu yhtään missään, mutta nyt kävi sitten flaksi ja sieltä videokeskus jäämistöstä löysin tämän sitten kyllä. Vähän ehkä oli paskassa kunnossa, mutta kyllä mä siitä sain ihan kaapatu. Näillä Catchmatchin antamilla uusilla videoilla, mitä tässä on, niin sai kyllä ongelmitta leikattu, tai siis leikatun, kun sai kaapattua tämän kyllä. Ui, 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 Vanishing Son, kuolemanloukku. Kuka on nähnyt Vanishing Sonin yhtäkään sieltä? Ei tiedä, ei mitään tietoa. Mutta luotaas hetki. Itämaisten kamppailulajin taitajat Jian Wa ja Vago joutuvat vastatusten Los Angelesin kadulla. He ovat mukana salajuonassa, jolla pyritään tuhoamaan rikollisjärjestöistä vaarallisin triadit. Mutta keneen he voivat luottaa tässä petoksen maailmassa? Poliisiin, salaperäisen kenraalin, rikostoveriinsa. Jian Wan ratkaisu vain vaikeutuu, kun hän tapaa 2 kaunotarta, entisen tyttöystävän Clairen ja salaperäisen kiinattaren Lilin, jonka luultiin kuolleen.
pääosassa Russell Vaughn. Never heard. Kaksi sormea liipaisemalla, The Gunman. Ja tässä on kova näyttelijäkartti, se on Mario Van Peebles ja Christopher Lambert. Oi, oi, Christopher Lambert, entinen ekspertti, nykyinen Pertti, tuleva Lambertti. Siinä ne on kaikki Pertit samassa Pertissä. Ja sitten myös Mario Van Peebles, eli Melvin Van Peeblesin poika. Mario Van Peebles varmaan parhaiten muistetaan New Jack City-filmistä. Mutta tää, mä en ole varma, onko mä nähnyt tätä, mutta tämmönen just videovuokraamo tusina homma, että jos siellä joku on kattonut tämän, niin kertokaa ihmeessä tässä, joo. Mutta siinä se on. Nordisk-filmin julkaisu K16, vuokrakasetti ja tota noin niin, semmonen. Tappakaa Carter on Sylvester Stallonen elokuva vuodelta 2000 ja sen ohjannut Stephen Kay. Ja tää on remake vuoden 71 samannimisestä elokuvasta Kit Carter, joka on brittiläinen elokuva. Tässä filmissä on tää Carter, joka matkustaa toiseen kaupunkiin selvittääkseen veljensä murhaa. Ja selvittäessään sitä hän joutuu tämmösen hämäränperäisen pornoliikan pauloihin siinä ja kierteeseen, kun se yrittää selvittää, ja tästä hän ei ilman väkivallan käyttöä selvitetä. Ja kostohommihan siinä sitten Stallone joutuu, ja Michael Caine, mikä myöhemmin tulee tässä, ja tota noin, niin näin pois päälle. Action-elokuva, kostoelokuva on tässä kyseessä. Ja mä nyt tahalteen aloitin tällä toisella kerralla, kun mä käyn näitä nyt läpi. Joo. Aloitin tahalteen tästä jatko-osasta, tai siis niin kuin remakeistä, koska mä katsoin tän ensin nyt, siis mä oon nähnyt ton alkuperäisen ennemmin, tätä mä en ollut ikinä nähnyt, niin katsoin nää tosiaan peräkkäin ja aloitin tällä, ja olin ihan tyytyväinen, että aloitin tällä, koska mä pystyn jonkun verran nauttimaan tästä, koska tää on selvästi paskempi kuin alkuperäinen versio, mutta tässä on hyvät asiat ensin, tässä on hyviäkin asioita. Mä tykkäsin, tää oli hyvin kuvattu, tää oli hieno värinen elokuva ennen kaikkea, ja tässä oli tosi kovat roolisuoritukset, Stallone, se on hyvä pahis, ei mitään. Ja, mutta niin kuin ennen kaikkea mä tykkäsin tosi paljon Mickey Rourkesta. Se on tiukan näköinen Skrode Kovis siinä ja siinä on semmoista titaanien taistelun havinaa, kun nämä kaksi Stallone ja Rourken kaltaiset lihasjärkäleet kohtaavat sitten screenillä. Siinä on kyllä niin kuin kovaa matskua ehdottomasti. Tässä oli muuten siis hyvät, siis se oli hyvää, että tota, tässä oli käytetty sitä alkuperäistä musiikkia. Semmoinen tosi mysteerinen musiikki, mikä sen alkuperäisessä filmissä on. Ja tässä oli tehty remake, vähän semmoinen rock'n'roll hip-hop-meininki. Se oli sinänsä ihan hyvä, mutta sitten me päästään samalla näihin niin kuin huonoihin asioihin tässä. Eli musiikit nyt ensinnäkin, pois lukien tämä alkuperäinen biisi, mikä on tässä remakeissa alkuperäisestä otettu, niin ihan vitun paskat musiikit oikeasti. Action-kohtaukset on pilattu tähän vitun purkkapoppipaska musiikilla, ihan oikeasti. Ja muutenkin, siis mä tykkään siitä, että tämä on hyvän näköinen filmi, tämä on kuvattu hyvin ja se on hyvän värinen ja tällainen, mutta sitten action-kohtaukset, ne on leikattu ihan silpuksi. Sitä ei vittu välillä ei tajua yhtään mitään. Semmoista itsetietoista niin kuin avit leikkauspöytäpelleilyä, niin kuin hyi helvetti. Niin kuin, siis niin kuin, sulla on niin kuin filmi, siinä on niinku, se on kuvattu matskuja, niin sun pitää tahalteen pilata se musiikkivalinnoilla ja leikkausvalinnoilla, joo. Mutta vaikka se olisi kaikki kohdillaan tältä osin, se ei sittenkään pelastaisi sitä, kuinka vitun vesitetty tarina tämä on verrattuna siihen alkuperäiseen filmiin, ihan oikeasti. Siis se on klassikko, Michael Cainin filmi, mihin me kohta tullaan tässä. Se on helvetinmoinen klassikko, mutta tota noin, niin, tämä on, niinku niin, tämä on vaan varjo siitä. Tässä on periaatteessa samat asiat, pornojuttu ja tyttären sekaantuminen ja tällainen. Mutta tästä puuttuu esimerkiksi puhelinseksikohtaus, mikä on hieno kohtaus alkuperäisessä. Ja siis se ei sopinut tähän Disney-versioon tässä. Tämä kaikki on niin leimistä. Ja siis siitä oikein huokuu. Mä muuten kattelin tämän, kattelin ohjaajan kommenttiraidalla tämän leffan. Ja siinä se oikein sanoi, monessa kohtaa mulla särähti korvaan, kun se selitti siitä, että joo, tässä kohtaa me jouduttiin vaihtaa, että tuli, studiolta tuli noottia tässä ja tässä kohtaa. Niin, noin sä teet vittu paskan leffa, noin sä vittu pilaat leffa. Siellä on kaiken maailman executivet ja kaikki vittu businessmiehet on miettimässä, että okei, meidän katsojat ei halua, että Stallone tekee näin, meidän katsojat ei halua tätä, oh my god. Ja se piti kovana juttuna sitä, että kun Stallone ampuu tässä Michael Caineä selkään, se pitää, että okei, tää me saatiin pitää tässä, niin
se piti sitä kovana juttuna, mutta niin kuin, voi vittu, niin, kuin niin mammari filmi kyllä, että huhhuh. Mutta tosiaan, siis mä annan tälle 3 tähteä, siis se kyllä viihdytti, sen pysty kattoon, mutta niin kuin, ei tosiaan, siis tosi keskinkertainen, eikä jää mitään käteen. Ja siis tosiaan, niin kuin, tässä tulee nyt sitten, ui vittu, tää on se Carteri, jonka sä haluat nähdä, koska tää on vitun kova filmi. Ui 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 vittu, Get Carter, niin, Michael Caine saa kyllä, ui ui ui, kovaa settiä. Eli 71 vuoden filmi, Michael Caine näyttelee kostajaa, joka matkoi Lontoosta Newcastleen. Tuossa remakeissä ne kaupungit taisi olla Las Vegas ja Seattle. Ja tässä on muuten hauska yksityiskohta, että tämä Stallone asuu siellä Las Vegasissa ja tässä tämä Michael Caine majoittuu hostelliin, jonka nimi on Las Vegas. Ja tässä oli muitakin viittauksia on tässä remakeissä tähän ykköseen, mennään kohta niihin. Mutta tämä on ihan vitusti paljon parempi filmi. Tässä on mysteerinen tunnelma, hyvä tunnelma koko ajan ja... Ja siis niin kuin, vaikka tää on hidas tempo, tässä ei ole juuri yhtään actionia tällään, mutta siis sä tunnet, koska se on jännittävä kuitenkin. Ja sä oikein siinä niin kuin jännittää itsekin, mitä Michael Cainelle tapahtuu ja näin. Ja siis siinä, että tosiaan niin, sillä on niin kuin payoffi. Siinä on tarina ja sillä on payoffi, tiedätkö sä? Se pääsee lopulta kostaa. Mutta tässä on myös sanoma. Siinä missä Get Carterin remakeissa on sanoma se, että kun sä kostat, susta tulee sen myötä parempi ihminen. Stallone kasvaa ihmisen. Mutta tässä niin kun Carter vajoaa hulluuden syövereihin tässä, kun se vääjäämättä yrittää selvittää tätä hintaa mihin hyvänsä tähän tätä veljensä tappajaa. Vaikka sitä ei varmaan edes kiinnosta niin kun veljensä se, niin kun, tai perhe muuten, mutta se näin ei vaan tehdä, tiedätkö niinku. Kun sä oot gangsteri, niin näin sun veljelle ei vaan tehdä, niin se on varmaan niinku se juttu siinä. Hieno filmi, hieno opetus ja visuaalisesti hieno, tosi upea filmi. Hyvät musiikit ja siis tosi masentavaksi on saatu tää Newcastle, mikä varmaan oikeassakin elämässä on varmaan vielä tänäkin päivänä tosi masentavan näköinen. Ja muuten ihan varmasti oli se sama katu, missä on Monty Pythonin elämän tarkoitus se tanssikohtaus tehty, niin näkyy tässä filmissä kyllä. Se on niin ankeen näköinen teollisuuskatu siinä se, että joo. Mutta se, minkä mä kattelin tässä, mä en kattonut tätä suomalaista DVDtä, vaan mä kattelin tämän USA Blu-ray, joka on kuvanlaudultaan huikeasti parempi kyllä. Koska tää, Tappakaa Carter, tää on tosi harvinainen DVD. Kellä muuten löytyy tää? Pistäkää kommenttia. Kellä löytyy tää? Ja kuten huomaatte tästä K16-leimasta, niin se on näitä alkuperäisiä K16-filmiä, siis niin kuin ennen videolakia julkaistu. Tämä on varmaan 99 tai 2000 julkaistu tämä DVD, joten se laatu ei niin kuin vastaa tämän päivän standardeja millään lailla. Mutta siksi onkin kyllä tämä Blu-ray, jossa niin kuin tässä värit ja kaikki kuvan hienot nyanssit pääsevät oikeuksiinsa ja terävä piirto, niin sä näet paljon enemmän yksityiskohtia. Tässä tietenkään tämä on USAsta, tämä on tosin aluekooditon, mutta ei tietenkään ole suomenkielistä tekstiä. Että tämän mä kyllä katsoisin, jos kielitaito vaan taipuu siihen. Kummassakin on kommenttiraita, mä kattelin katselin tätä lähetystä varten. Ja en mä en oikein saanut mitään kauhean hyvää faktaa tässä nyt jaettavaksi siitä. Mutta Britt Ekland näyttelee tässä filmissä brittiläinen kaunotar, ja tässä on kuumottava puhelinseksikohtaus kyllä, missä se mummu kiikkuu. Siinä kiikkuistuolissa, tai no vuokrananta, ei se mikään mummo, mutta vähän vanhempi nainen, jota muuten Michael Caine panee tässäkin. Stallone ei tainnut panna ketään tässä remakeissa, niin kuin, sekin kertoo just tästä niin kuin, arvoista, että niin kuin, joo, se on ihan ok, niin kuin, siinä on enemmän väkivaltaa tuossa remakeissa, se on niin kuin, ok hakata ihmisiä, mutta se ei ole ok panna heitä. Että niin kuin, vittu mitä paskaa oikeasti, tuommoista niin kuin, amerikkalaista, tuommoista vittu puritanismia niinku parhaimmillaan oikein, jos näitä kahta vertoja. Siinähän toi on, britti on tossa niinku, on täällä kannessa kyllä, näytetään siinä, se on siinä hienossa puhelinkohtauksessa, mikä on, lukeutuu kyllä niinku ehkä 70-luvun filmien päräyttävämpiin, ainakin brittiläisten kyllä. Vaikea DVD löytää, niinku joku siellä sanokin chatissa, että varmaan 30 DVD tämä. Varmaan paljon halvemmalla löytyy toi Blu-ray, että niin kuin jos se nimenomaan haluaa katsoa, niin meikäläisen suositeltava, mä suosittelen mieluummin sitä. Mutta niin kuin, jos löytyy tämä jostain, niin kerätkää ihmeessä talteen, harvoin näkee. Hieno leffa. Jos mun pitäisi tähtiä antaa, tai no mähän voin antaa tähtiä, niin mä antaisin kyllä niin kuin ehdottomasti, mä antaisin Get Carterille, siis alkuperäisenä, mä annan 4,5 tähteä, parhaimpia brittifilmejä.
kyllä niin kuin 70-luvulta ehdottomasti. Se on mun mielestä parhaimpien joukossa heti Wickermanin ja tota ton, toi Long Good Friday kanssa. Ihan salatissa ja parhaimpien joukossa. Onko se teille tuttu Long Good Friday? Ja Get Carter, meh. Niin kuin hyvänä päivänä 3 tähteä, mutta jos mä olisin kattonut ton niin kuin alkuperäisen filmin ennen, kun mä katsoin ton remake, niin mä olisin varmaan antanut vaan 2 tähteä. Kyllä se niin paljon vitutti, kun mä katsoin sitä, että niin kuin, voi vittu mitä perseiden paskaa tämä on saakka. Super Säkki. What's in the box, man? Mitä on Super Säkissä? Oi. Mennääs kattomaan. Tää on itse asiassa ollut mulle jo pari viikkoa, mä oon pihdannut sitä, koska mulla on vielä muutama laatikko tossa avaamatta, niin mä oon pihdannut näitä parempia filmejä, koska mä en oo varma, tuleeks nyt tässä. Oon vähän hiljasta noita ostojen aikana, ostorintamalla, mutta katsotaas nyt mitä meikäläisiä on tullut. Tämä on toimintafilmi, joka sijoittuu avaruuteen, mutta mikä se mahtaa olla? Oi, koronakin iskee. Sylonien hyökkäys, perkele juu, Sylonien perkele, ne paskiaiset, saatanan persehousut. Saakeli ne hyökkää ja perkele, siinä on kyllä maapallo vaatassa. Elikkä Battlestar Galactica on tässä jaksossa luvassa. Tai siis tässä videolla. Eli tää on vissiin toinen näistä TV-elokuvista ja tän nimi on Mission Galactica The Cylon Attack. Nämä on tosi harvinaisia, ainakin nykyään nämä SLT-valkokantiset Battlestar Galacticat. Kuvaavaa on se, että mä oon näitä koko ikäni etsinyt, mutta tää on ensimmäinen näistä 3 Galactica VHS:stä, mikä meikäläisen hyllyyn saapuu. Kaikki nyt varmaan tietää, mistä Battlestar Galacticassa on kyse, mutta niille, jotka eivät tiedä, voin lukia otteen takakannesta. Taisteluplaneetta Galaktikan seikkailut jatkuvat. Valtava avaruusalus leijailee nyt avuttavana avaruudessa. Polttoaineen loppumaisillaan. Komentaja Adama, Lorne Green, ymmärtää, että heidän ainoa mahdollisuutensa jäädä henkinä on pyrkiä maahan, joka on kaukana aurinkokunnassa, mutta matka sinne on täynnä vaaroja. Tilannetta pahentaa Cylonien viimeinen väkivaltainen hyökkäys tarkoituksena hävittää ihmiskunta sukupuuttoon ja voittaa itselleen avaruuden herruus. Se on aina hienoa. Mä aina tykkään, kun joku väittää, niin kun joku vihollisvoima väittää valloittavansa avaruuden. Niin kun, siis se on absurdi käsite. Miten sä voisit olla avaruuden herra? Ei mitenkään. Niin kun, avaruus on suurimmaksi osaksi, niin kun, se on 99,99 kertaa 1000 kertaa täynnä tyhjää. Joten miten sä hallitset sitä kaikkea tyhjyyttä? Niin. Mutta joo, tässä on tosiaan Mission Galactica Cylon Attack. Ei ole mikään halpa kasetti, mutta mä oon päättänyt kerätä kaikki Battlestar Galacticat kasetit. Multa löytyy se DVD ja löytyy myös DVD-boksi, missä on koko sarja. Mä en ole ihan varma, onko nämä jotain erillisiä niin kuin elokuvia nämä jaksot, mutta niin kuin, mun mielestä kyllä mulla on tuossa DVD-boksissa pitäisi nämä kaikki olla. Tästähän on tehty remakekin tästä Battlestar Galacticasta. Se on itse asiassa tosi onnistunut remake. Se 2000-luvun Galactica-versio kyllä. Mä oon siitä tykännyt tosi paljon. Se on niin kuin remake, mutta se tuo paljon uutta. Se on oikeastaan erilainen sarja. Mä en tiedä, onko se saman tyyppien tekijä kuin tää uudet Star Trekit. Niistä mä en kyllä yhtään tykkää. Mutta tässä se on Cylonien hyökkäys. Mitä mieltä ootte Cylonien hyökkäyksestä? Oi, pistäkää kommenttia. Oi. Mutta joo, mä olin liian nuori silloin nauttiakseni tästä sarjasta televisiossa, koska mä en ainakaan muista, että mun muistaakseni sitä ei ole esitetty televisio silloin, kun mä oon ollut sellainen niin kuin television katselu iässä. Mutta niin vasta myöhemmin oon sitten katsellut näitä. Ja enkä nyt voi väittää, että tällä ei mitään niin kuin nostalgiaarvoa mulle, enkä mä voi sanoa, että mä olisin joku Battlestar Galactica hirveä munapystysä fani. Mutta anyways, tällä on kyllä kuitenkin paikkansa on kyllä niin kuin Galactica-historiassa, tai siis Science Fiction-historiassa, ja no tietysti tälläkin VHS:llä on Galactica-historiassa paikkansa kyllä, että hienohan se sarja on kyllä kaikin puolin. Olen siis katsonut koko sarjan, mutta en silloin, kun tämä oli uusi. Joo. Ja hei, tämän Science Fictionin paukun
saattelemana mun on hyvä ehkä tässä vaiheessa kertoa ensi lauantaina, niin mä ajattelin, että mä pidän taas live-lähetyksen kello 19. Joo, kello 19. Ei 19.30, kello 19, muistakaa. Alkaen. Ja silloin käydään Vilhon top 20 Science Fiction filmit. Eli silloin on pitkä ilta luvassa. Käydään niin kuin mun suosikki Science Fiction filmit läpitte siinä ja puhutaan paskaa ja tota noin, niin kaikkea muutakin hauskaa silloin. Että silloin kannattaa kyllä tulla ehdottomasti tota noin, niin ehdottomasti kannattaa tulla linjoille silloinkin, koska niin kuin, kyllä voi taata, että hyviä leffoja on tulossa. Ja jos tulee paljon katsojia, niin mä teen muitakin top 20 listoja. Ne tuntuu olevan tosi kysyttöjä, siis ihmiset tuntuu tykkäävän niissä tosi paljon ja tota noin, niin tuntuu odottavan niitä, joten miksi en tekisi sitten semmoista. Ja mä valittiin Science Fictionin siihen ensimmäisessä, koska niin kun, monesti tässä kanavalla mä oon featurinut paljon action-filmejä ja kauhufilmejä. Science Fiction on jäänyt tosi paljon vähän paitsioon, mutta niin kun, se on yksi mun suosikki genreistä. Mutta käydään niitä tosiaan Science Fiction lauantaina, tulkaahan silloin linjoille sitten, niin, tuota noin, niin silloin let's party ja otetaan vähän väkevääkin siinä samalla sitten. Ja joo, silloin munasäkki lisäksi on sitten baari taas auki, niin tulkaa silloin sitten linjoille. Ja muistakaa, että te ette unohda, niin painakaa sitä tilaa, kanava ja hälytykset päälle nyt, ettei unohdu vaan missään nimessä. Jees!